Mäskääriin mennään tänään ja pikainen irtoaminen Mäskääristä ja Ruotsin puolelle päästellään. Tervetuloa Sailing Aventuran pariin. Tästä jaksosta alkaa 3 viikon kesälomaretkemme. 3 viikon aikana tutkimme Perämeren saaristoa ja tässä jaksossa vierailemme Mäskäärissä ja Ratanissa. 3 viikon kesälomaretkellämme matkaa taittuu noin 500 merimailia. Oikealla puolella on punainen. Niin. Löysitkö? Ihan selkeästi on. Omasta oli. Aivan, mä olin just sanomassa, että se on punainen siellä oikealla puolella. Joo. No niin, näin se ukkeli oppii. Mäskääriin mennään tänään ja päästään vähän nautiskelemaan saaristoelämästä, jos tästä äänestä mitään kuuluu, kun iPhonein mikki huutaa Oosian natuulesta, mutta katsotaan kuinka käy. Tässä kissamme Hilma nautiskelee leppoisasta vireestä. Jos olemme uusi tuttavuus, olemme 5-henkinen perhe Keski-Suomesta. Tai tämä henkisyyshän riippuu hyvin pitkästi siitä, lasketaanko Hilmalle 1 elämä vai 9. Viime vuonna teimme ison harppauksen veneilyssämme ja siirryimme merelle. Haimme aluksemme Ruotsista Vätternjärven rannalta. Tervetuloa mukaan katsomaan seikkailuja. Tähän kohtaan on hyvä kiittää myös teitä 887, jotka ovat osoittaneet tukensa kanavallemme ja tilanneet sen. Iso kiitos siitä. En tykkää huonoa, jos et ole vielä tilausnappia painanut, mutta pyydän sitä nöyrästi harkitsemaan. Täytyy kyllä sanoa, että näin juhannusviikolla, oliko nyt jo torstai? Joo, huomenna aattoni, ei täällä kyllä mikään lämmin ole. Sinä sä ajoit takaamaan. Joo, ja ajattelin, että tullaan tänne merelle, niin päästään, siis avomerelle, niin päästään hyvästi purjehtimaan ja on hyvä myötätuuli, paskanmarjat. Täällä tuule mitään. Ei kun moottorimarssia ja kauden teemahan oli, että vältetään moottorointia, mutta tässä sitä taas mennään. Mäskääriin. Tästä nyt ei ota selvää, että onko tonne 5 mailia vai 10 mailia matkaa, mutta mennään ja yli puolen välin ollaan tultu. Ja reittisuunnitelma on ihan selkeä. Mutta joo, tässä sitä pupsutellaan. Ei merivartijatkaan halunnut meitä äsken pysäyttää, vaikka meillä oli vakuuttavasti Ruotsin rekisterinumero kyljessä ja tulostettuna versiona ikkunassa. Ehkä katsovat, että parempi olla näiden kanssa vähemmän tekemisissä. Mielestäni veneilyn haastavimmat tilanteet tulee yleensä rantautuessa ja irrotessa. Osasyyllinen tähän on tuntemattoman sataman ensimmäinen lähestyminen. Itsestäni ainakin tuntuu haastavalta löytää riittävästi tietoa satamista. Toinen osa tulee ehkä kommunikaatiosta, kun ei vaan kuule, mitä keulalla puhutaan, kun moottori jyllää jalkojen alla. Katsotaanpa, kuinka rantautumisemme Mäskääriin onnistuu.
Onneksi veneilijät ovat yleensä auttavia persoonia. Harva jää vain katselemaan, kun vene lähestyy, varsinkin jos olosuhteet ovat vähänkin haastavammat. Älä vedä siitä joo. Älä kireile se. Kyllä. Ei voi sanoa, etteikö maisema hellis. Hienoa saaristomaisema. Tuommoiset pömpelitkin tuossa. Mitä lienee öljyvarastoja joskus ollut. Mistä tunnistaa lomalaisia? Kävelee kädet taskussa. Ei tarvitse tehdä mitään. Eikö ollut ketterää kuin kauris konsana? Joo. Tässä kohtaa jäin seuraamaan uskaliasta moottoriveneilijää. Totesin, että taisi hän tietää, mitä tekee. Bring me into golden sunlight. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. Sinking in, I know this feels right. Catching a breeze, love moving through me like a wildfire, like a wildfire. Never the same. Never you calling my name. I'm taking my sweet time. Hey, whatever the plan, I know I'm holding the best of me out of my hand. I know you'll always understand. Bring me into golden sunlight. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. Sinking in, I know this feels right. Catching a breeze, love moving through me like a wildfire, like a wildfire. Oh, oh, oh.
pikainen irtoaminen Mäskääristä ja Ruotsin puolelle päästellään, kun lauantaina on luvattu, eli huomisiksi on luvattu sitten jo tuulivaroitusta ja niin edespäin. Niin jos sinne mieliin, niin nyt se on lähettävä. Tänäänkään ei nyt ihan optimaaliset tuulet ole purjehtimisen suhteen, mutta kelien puolesta siirtymiselle paras mahdollisuus. Katsellaan kuinka tää tästä eteenpäin menee. Mäskääri oli kyllä hieno paikka. Suosittelen Pirkansaaren edustalla käymään, jos täällä päin pyörii. Holmsund Uumajan edustalla oli suunnitelman alkuperäinen kohde, mutta juteltuani illalla ja aamusta muiden veneilijöiden kanssa päätimme muuttaa suunnitelmaa ja suunnata Rataniin vähän pohjoisempana. Niin, ajatus purjehtimisesta ja purjehdusloman viettämisestä vähän kärsii. Tähän me eilen tultiin joku 40 mailia tai jotain semmoista. Ja tänään lähemmäs 50. Ja näyttää pahasti siltä, että kaikki tehdään moottorilla. Eli oli eilen kun aloiteltiin, oli purjeet vähän ulkona, mutta that's it. Saatiin svelliä, aallot, mutta ei tuulta. Ja tänään ei tuulta. Ja katsotaan kuinka tilanteet kehittyy. Näyttäisi siltä, että ilma väreilee. Tää lepposta menoa tää moottorointi, kun autopilotti hoitaa asian. Pallehan sanoo vähän sopimusta irti, se haluaa ohjailla minne sattuu, mutta onneksi meiltä löytyi tällainen korvaava yksilö. Ei ollut niin otettu tästä lisänimityksestä, mutta mielellään kyllä ohjailee. Ei tapahtumia. Tuolla 1 tankkeria tai 2 tankkeria ja tuolta tulee jake 1. Siinähän se tuvellaan 5-6 tuntia eteenpäin. No niin, riittävästi kun näpytteli, niin saatiinhan se tuulidatakin näkyviin. Vielä kun saadaan se niin, että se oikeasti näyttää, että mistä tuulee. Tuuli tulee suurin piirtein 40 asteesta, mutta otellaanpa vähän parempaa keliä, että oikeasti tuulee, niin sitten säädellään. No niin, täällä ollaan keskellä. Ei näy takana Suomen maata eikä edessä Ruotsin maata ja 0,3 mailia Ruotsin puolelle matkaa. Rupesi aurinkokin vähän maistamaan, eli tuossa hetkeksi pilvee, niin ehkä se siinä vielä tuo lämpöä tähän arkeen. Vähän ei täällä nyt mikään lämmin ole, ei voi sanoa, merivesi on 11,3 asteesta, enkä ei nyt voi sanoa, että mitenkään lämmin on. Tässä sitä mennään. Mikähän se, Rapattiko se vai mikä joku semmonen, se oli se meidän määränpääsatama. Sinne vielä 24 mailia. Sellainen nyanssi vielä, että
Sehän on perjantai ja juhannusaatto. Perinteisesti viime vuoden tapoja kunnioittaen. Ei voi isostakaan perinteestä nyt vielä puhua, mutta merellähän se juhannusaatto vietettiin viime vuonnakin, kun tuotiin Arholmasta Maarianhaminaan. Mutta tänään oletetaan, että saavutaan pikkasen aikaisemmin kuin kello 1 juhannuspäivänä tuonne mantereen puolelle. Siinä niin joo, ja perjantai tietysti merkkaa myös sitä, että karkkipäivähän se on. Täältä tullaan Ruotsiin. Heippa Pietarsaari ja Suomi. Ruotsin puolelle on parempi mennä puhtaissa kalsareissa. Mamma rupesi pyrkkipyykiin. Sama tyttäinen. Siinä lähdin asetuksia, niin sieltä rupesi juunitaan vähän tulemaan. Hän jo ehkä rupesin ihmettelemään, että minkä takia se ei tänne ilmesty. Langat näyttää ja serveri näyttää, että tulee virtaa, mutta ei vaan tänne näytölle. Liikuvat siihen niin. Oh west, there's people there. Oh west, mitenkä se menikään? Oh west. Meillä oli tänne reissumies vai? Ei, se oli ihan käytiin. Ikinä. Ai jaa. Ruotsalaisbändi se muistaakseni. Voit kommentoida siellä toisessa päässä, että mikä se oli se yhtyen nimi. Päästiinhän sitä vähän purjehtimaakin. Ei voi tuottaa isoa ulos, kun kalsarit on kuivumassa tuossa. Niin eihän sitä voi häiritä. Eli mennään pelkällä kenoalla. Se vielä 17 mailia jäljellä ja solmu hävitää nyt moottoroinnissa. Tai moottoroinnille. Mutta ei sillä väliä, tää on paljon hauskempaa. Hate it when my doubts and my fears swell up like the ocean. It feels like I could drown in my tears. Everything's overflowing. Scared that I won't get it right, get it right. My nerves are working overtime, overtime. Tell myself to calm down and breathe. Step out of the shadows into the fire. Don't be afraid to go out on a wire. Live in the moment, turn it louder. This is what you made for. Tässä kohtaa oli hyvä huomata, että pakkaukseni kotoa oli hyvinkin vajaavainen. Tulta pitävät housut ja hanskat olivat jääneet eteiseen. Tiia turvautui villasukkiini ja minulle löytyi paskaisia hommia varten varatut kumihanskat. Feel
tuuli voimistui tasaisesti ja samoin teki aallot. Siitä tietää, että meno on keikuttavaa, kun joa tulee kannelle. Meillähän ei tässä varsinaisesti mitään hätää ollut. Pysyttiin kyydissä ja ohjattiin. Ainoa pieni epämukavuus oli, että Palle oli sanonut itsensä irti ja käsillä ohjattiin koko matka. Tässä kohtaa oltiin miehistön epämukavuusalueen rajoilla ja usko veneeseen oli vaakalauda. Äpärentti tuuli oli 7 ja 8 välillä ja huippunopeus meillä 7,2 pelkällä kenolla. Keskittyminen riitti ohjaamiseen ja kyydissä pysymiseen. Vasta rannalla huomattiin, että jotain meiltä oli kadonnut matkalla. Menetimme 2 pallofenderiä tällä siirtymällä. Tässä niistä toinen. Tässä kohtaa on hyvä katsella, kuinka monta sekuntia menee, että näkyvyys fenderiin häviää. Eli jos tapahtuu mies yli laidan accidentti, niin aika nopeasti kadotetaan näkyvyys. Ukko tulee rattiin ja ohjaa. Kerron suunnan sitten myöhemmin. Äiti huolehtii tuosta köymästä. Eli tässä on pari kierrosta vinksiin, mutta riitetään käsistä. Otetaan purje sisään. Ja sinne tippui toinen fenderi.
auton siirtymä vähän muuttui. Päästiin purjehtimaan. Ehkä vähän autoa liikaa meidän makuun, mutta selvitään tässä nyt vielä muutama maili, niin sitten ollaan satamassa. No niin, laitetaan sponsoripipokaa piiloon. Rätäskäärissä ollaan, tai jotain sinne päin. Suomalaiset täällä lausuttuna niin kuin perinteisesti. Tuosta löytyy noin justiinsa. Siitä saa varmasti tosi hyvin selvää. Eikö? Joo, mutta tänne tultiin ja täällä ollaan ja uotellaan, että kelit laantuu. Niin, etsivä löytää. Niin vaan meidän autohem 4-tonnisen autopilotin vikakin paikantui. Vähän aikaa se siis ohjasi suoraan ja sitten se lähti menemään ihan minne sattuu. Ja tää vastapaino täällä, mikä heiluu tietysti Alkossa ja Mainingissa, niin se oli täältä irti. Niin eipähän se paljon pysty korjailuliikkeitä tekemään, kun ei se näe mitä tapahtuu ympärillä. Toivottavasti se nyt toimii. Helpottaa aika paljon, että saadaan palle takaisin riviin. Lauantai ja juhannuspäivä. Täällä Raattanilla ollaan suojassa. Hyviä tuulenpuuskia ja semmosia tuossa liikkuu. Ja suurella todennäköisyydellä ollaan myös sunnuntai tässä, että maanantaina mietitään eteenpäin siirtymistä. Ennusteet tällä hetkellä näyttää, että pohjoisiin päästäisiin hienostikin tästä Ruotsin rannikkoa pitkin, mutta se selkeentyy varmasti sitten vielä lähempänä köysien irrottamista. Tuppaa muuttumaan aika nopeasti nuo ennusteet. Mutta pyykkipäivä. Tandem pyörähän myö kyllä ehdottomasti otetaan. Se, että vieraillaanko me Ecosopissa, niin se jää nähtäväksi, että onko se auki. Mutta pitäähän tuollaista nyt kokeilla, eikö? Joo. Pyörien vierestä löytyy tämmönen köökki. Ja pesutupa ja suihkut ja vessa siitä. Kaikki sisältyy satamamaksuun 200 kurnua tai 20 €. Ihan hyvät fasiliteetit täällä
Kannattaa kyllä tulla ihan mukava paikka ja tuntuisi ihan suojaiselta lähestulkoon kaikilta tuulilta. Eli nyt etelänpuoleisia tuulia, eli se pääsee tuolta syvemmän puolen väylästä tänne puhaltamaan, mutta aika hyvin on niemenkärkeä ja saarea kumminkin loppupeleissä tuossa eessä. Äkkiseltään näyttäisi siltä, että lomaparrankin voisi ehkä ajaa. Hienosti menee. Yhden kerran. Aika käyttää vähän orjatyövoimaa. Ja pestä veneen kansi. Tässä myrskypäivän touhuja. Voi kuluttaa. No niin, juhannusateria. Tällä kertaa jouduttiin pelkään kasvispohjaiseen ateriaan tyytymään, kun pihvit syötiin jo toissapäivänä muistaakseni. Eikä nyt sitten ollut kauppa tässä lähipiirissä auki, niin mennään ihan uuspottu ja makkaralinjalla. Veneen kannen jynssäystä aloiteltiin tuossa ja jatketaan kohta, kunhan syödään. No niin, nyt olisi saunaakin lisätty toinen pesällinen. Näyttää palavan vähän rikkaalla. Vaikka vähän luukkua aukaisin lisää, mutta jospa se siitä muotoutus. 50 siellä ei ole lämmintä, niin kohta päästään. Täällä sitä suunnistellaan kauppaa. Sinne on 8-10 kilometriä. 10 sanotaan. No niin, puolessa välissä ollaan ja takaisinkin pitää vielä päästä. Yes. Katsotaan nyt sitten mikä päivä päästään lähölle, mutta joku päivä ihan varmaan lähdetään eteenpäin. Ei mitään, kun jatketaan kaupalle. Määränpää saavutettu. Onnelliset polkijat ovat päässeet kauppaan jääkylmien juomien luokse. No niin, ostoksia tehty. Käteistä ei onnistuttu nostamaan, mutta ehkä mennään ihan näin. Katsotaan kuinka tää pakkaaminen tuohon pyörille onnistuu ja matka kotiin. Se oli semmonen 20 kilometrin jätskin hakureissu. No ei vaan, tulihan sieltä syötävää ja muuta, että pärjätään taas pari päivää. Pakastin oli kyllä hyvä hankinta. Eli sellainen siirrettävä pakastinkaappi 12V hommattiin tuossa viime hetkellä ennen kuin reissuun lähdettiin. Niin se antaa kyllä lisää aikaa tai saadaan ruokatavaraa sinne säilöön ja ei mene pilalle ja niin edespäin. Niin pystytään pidentämään näitä kaupassa käyntien välejä. Ei tarvitse koko ajan etsiä kauppaa satamien välistä tai läheisyydestä. Niin kuin nytkin, niin sinne se 10 kilometriä suuntaansa oli, että eihän se nyt ihan vaivattomasti mene. Vielä pienen päiväretki tähän toiselle puolelle satamaa. Täällä tällainen luontopolku ja kai täällä jotain nähtävääkin on. Jonkunlainen mylly tuolla päällä ja niin edespäin. Killikin lähti seikkailulle mukaan. Vähän tuulettumaa. Ukkeli löyti sometuspöydän.
Siellä 50 merimailin päässä on, tai meripelin kulman päässä on Suomi. Sitten joka ilta kun vähän vahailee, niin ennen talviteloille nostoa on koko vene vahattu. I hear you been asking about me, where I've been and where I sleep. It's hard to find me if you really want to. Turns past that takes a cool sign. Same bobcat, same moon boots, trying to outrun the thought of you. But in this town the truth don't stop. You can't live in a town this small. You can change your mind but not your past. Every mile just feels like moving half. You can change my name in your phone. You can't live in a town this small. I moved on but not too far, just down the road from who we are. You can change your hair, change your street, but you can't outrun the memories. Nah, I ain't mad, I just laugh sometimes. How love can fade, but this town stays mine. They say small towns just don't forget. I guess you're right about that. You can change your mind, but not your past. Every mile just feels like moving half. You can change my name in your phone. You can't live in a town this small. Every red light still knows your car. Every porch light still breaks my heart. You can back it up, girl, burn it all. You can't live in a town this small. Don't go too far when it's written in the counting stars. I try living, tried it all. You can't live in a town this small. Yeah. Ooh. You can change your mind but not your past. Every mile just feels like moving half. You can change my name in your phone. You can't live in a town this small. Every red light still knows your car. Every porch light still breaks my heart. You can back it up, girl, burn it all. You can't live in a town this small. Paras korjauskaveri. Pari reikää vähän sikaa, niin pysyy vesi oikealla puolella. Maanantai 22.6. ja täällä ollaan edelleen samoilla huudeilla. Nää piti olla länsituulta. Ja nyt puuskatkin rauhoittus vähän iltapäivällä, niin ehkä päästäisiin liikkeelle, mutta näyttäisi siltä, että on jo sen suuntaisia tuulia siihen samaan sykkeeseen laitetaan, eli meille tietysti vastasta. Katsellaanpa, mitenkä matkasuunnitelmat tässä kehittyy. 3 yötähän tässä nyt on vietetty ootellessa ja kattellessa, mutta ei kai siinä mitään. Ollaan ja tuusaillaan. Vesi on joskus 1749 vuonna tähän ulottu. No, nyt se on tuolla. Majakan vartijan tupa. Mikä sitä siinä asustellessa? Kaikki tarpeellinen.
Raattanissa käyty I. maailmansodan Ruotsin mantereella tapahtuneet taistelut. Eli viimeiset taistelut Ruotsin mantereella käyty täällä Raattanissa. Ja sen seurauksena Ruotsin on pitänyt luovuttaa Suomi sitten Venäjälle 1809. Jäit kiinni. Naapureita kyttäät siinä. Jäit kiinni. Ja katsotaan yhdessä. Mitä siellä tapahtuu? Mitä siellä tapahtuu? Joo. Meidän kyttääjä. No niin, pallen korjauksetkin näytti onnistuneen. Nokka kohti pohjoista siis. Tai jos nyt ihan tarkalleen ottaen ollaan, niin enemmän mennään itään. Suklaalevyn avauspalvelu. Kilinen. Siitä. Kiitos, että katselit. Palataan seuraavassa jaksossa.